Liikuntapalveluiden sähköinen vuorohaku alkaa 1. joulukuuta 2025. Kaikki kesken kauden haettavat harjoitusvuorot sekä yksittäiset että vakiovuorot haetaan jatkossa sähköisesti TIMin kautta. Keväällä vakiovuorohaussa haettavat vuorot haetaan edelleen lomakkeella sähköpostitse. Samoin kilpailu- ja tapahtumavaraukset. Näin ainakin vielä ensi kevään ajan. Ohjeita sähköiseen hakuun löytyy meidän nettisivuilta. Muista valita oikea asiakasryhmä, sillä se vaikuttaa varauksen hintaan. Jos jotain jäi epäselväksi, ota rohkeasti yhteyttä, autamme mielellämme.